Hyvät naiset ja herrat, minä olen Hiihtoliiton puheenjohtaja Paavojen Petäjä, ja nyt esitän teille itse tekemäni rappikappaleen. Eipäs rietastella, eipäs rötöstellä, eipäs rietastella, rötöstellä, rikottaa rikoslakia. Eipäs rakastella, eipäs retostella, eipäs raivota rikot riskillä, rumina reilusti ryvetä rappiolla. Minä varoitan. Eipäs kärrytä tai eroan ja karmesti perkele kiroan. Minä korostan. Eipäs ruimita kyröä tai hermot repee, varoitan. Kauralaari, ohralaari, ruislaari. Ärrän kierrän ympäri orren, roimasti ryyppään riippukeinussa, rillumare ja reporankana. Kauralaari, korjaan, ohralaari, ruislaari. Ärrän kierrän ympäri orren, roimasti ryyppään riippukeinussa, rillumare ja reporankana. Ja sitten freestylerina eli vapaata tyyliä. Kari-Pekka Kyrö. Kari-Pekka Kyrö. Kari-Pekka Kyrö. Kari-Pekka Kyrö. Ja sitten korostan, varoitan, erotan, kiroan ja käräytän. Ja vielä kerran korostan, varoitan, erotan ja kiroan ja käräytän tietenkin. Ja miten se karhu sanoo?